13,6 Hetta Pallas rollaattoripaan. Ja Juri Seppo Jäävits, mikä fiilis? Ihan hyvä. Käytkö? Tähän on vielä mäelle matka. Edessä on mäki. Pyhä Kero. Voi Pyhä Kero, se ei ole Pyhä Sylvi sentäs. Tuonne pitäisi päästä. Tämä on Pyhä Kero. Joo. Terve. Miten selkä meni? Hyvin, kuule hyvin menneet. Oli hyvä, oli huoltaja. Joo. Ja tuota niin... Harmi, mä en muistanut tulla pyyhkimään, sikä niin tekee biokätkön. No kyllä, kävin tekemässä, että niin voit sitten ensi kerralla tulla ehtimään sitä. Joo. Että onko... No muistot täällä tallella. Joo, kyllä näin on. Helpotti. Se on hyvä. Sinulla? Ihan loistavasti. Joo. Tässä on pieni nyppylä taitaa olla. On. Mie kuulin tarinaa, että tämä on rollaattoripanna ja totta, täällä on ajettu soraa. Kyllä. Että tää ei ole niin tekninen. Hyvin hiekotettu. Oh, ei paljon luista. No ei. No, olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Tää on poikkipitkospuu. Jossain päin harrastetaan sitä poikkinaintia, mutta onko tämä nyt se poikkinaintipitkospuu? Äänestä päätellen siellä on Minna. Minna Arttu. Oh. Tämähän meni ihan kuivin jaloin meiltä kaikilta paitsi Minna. Tämä hauskuus, 41 kilometriä. Terve! Terve! Miten meillä menee? Hyvin, 17 kilsaa jäljellä. Onks täällä kivaa? No, käyttekö usein täällä? Ensimmäinen kerta. No. Me ehkä viima. Aiku ihanan näköistä neulaspolkua. Siellä on aina tämän positiivisen puolen. No. Neljäsataa MPY ja 21% nousukulma kohti puurajaa. Meillä on vielä 500 nousumetriä taivaltamatta. Täältä tähän. Täällä on 50 kasassa. Seuraava pikku nyppylä. Minna ratsastaa sieltä auringonlaskusta. Oh. Lähes niinku suihkuraikku. Kolme ja puoli. Nyt ollaan varmaan yritetty tänne pallaksi. Tällaista rollaattoripaanaa. Mut en juuri. Miten meillä menee auringon lapset? Teissä on nyt loistava video, kun teillä on aurinko siellä pään takana. Jääkö me nyt juosta? Ei. En mie jaksa kantaa teitä täältä pois.
Ne urheilijat täällä vielä juoksee. Se on joku taivaskero. Täällä on taivaalliset kulkijat. Mikä fiilis? Maali hämöttää. Teillä on miljoona öttimöntiäistä teidän päällä. No niin on teidänkin päällä. Köyhillä on ystäviä. Pallaksen tunturihote. Täällä on helvetinmoinen kanjoni. Ilman siltaa. Täältä tulee. Meidän nyt. No nurtsikaakka ei ole leikattu. Voi voi. No, Jyri, ootko aikaisemmin tehnyt rankempaa hölkkää? Enpä ole tehnyt. Rankkaa oli. Ehkä ylihuomenna voi olla jo kivaa. No kuis minna. Joo, elämä niin rankalla. Siellä on poroja. Kohta saadaan käristystä. Elämä niin rankin. Joo. Meidän seurassa elämästä helpolla pääsee. Minna keskellä. Joo. Minna ja Airo. Airo. Minnan Airo. Jes. Vitsi. Me vissiin taettiin vähän myöhästyä sit satasen lähöstä. Aha. Voi voi. Kalti, jos me tullaan ajoissa, niin voisi jälki ilmoittaa.